Nyt on tämmönen perinteikäs sisäajo suoritettu. No niin, it's showtime. Ainakin vois luulla näin. Päästiin lentokentälle asti ja mä tajusin siinä vaiheessa, kun mä vaihan kakkoselle ja ajoin huoltoauton perässä, että mulla luistaa kytkin. Ensimmäisen kävi mielessä, että se on penkissä on tietysti käynyt jotain, mutta pienen tutkimisen jälkeen niin ilmeisesti siellä oli ollut jossain joku ilmakupla ja se oli ilmaantunut sen verran, että vaikka se oli niinku kytkimen yläasennossa, niin se jäi kantamaan. Niin ei muuta kuin tietysti hiljaa ilman, että etsi sai tietää, että mä rupesin ruuvailemaan sitä ja pyysin Henka paikalle ja hakea työkalut ja mä vääntelin sit siitä sitä peltiä, mikä on niinku kytkinpolkimen rajoittaa, niin vähän väkivalloin oikein se asento, että se rupesi kytkin toimii ja tietysti siinä vaiheessa et se tajus mitä oli tapahtunut, mutta ongelma oli jo korjattu. Ei mennyt pitkään sen jälkeen, niin herra tuottaja sitten pyysi, että älä koske siihen autoon ennen kuin saadaan kamerat käyntiin. Kävin kokeilemassa ja löin kytkimellä paska irti ja laku katua. Siellä oli aika pitkä keskisormi pystyssä. Kuten sanoin, yksikään kamera käynnissä. Se hajottaa sen, kun me aloitetaan. Niin, vai nyt ei kamera. Se ei oikein lähtenyt. Ei ihan käynnissä. Esimerkiksi. Koitettu saada tuo rakennus nyt sinne tauluun. Me eletään kuitenkin aika varhais kevättä, että ulkoilmaa on jotain 5 astetta. Kaikki näytti mukavalta ja kaikki oli kivaa, mutta ei siinä muuten mitään, mutta kun ei ollut tuulilasi. Joo, rullaa koko ajan. Joo, rullataan menemään. Tämä penki ja tämän välissä oli tasan 30 tuntia välissä ja yritettiin korjata triggeriongelmaa sitten tietysti jo siinä perjantaina ja todettiin, että se on edelleen se etäisyys on ihan pielessä, varsinkin nyt kun tämä hakkaa rajoittimelle, kun rajoite jäi 6 tonniin ja niin se sijainti oli vähän hakusessa vielä, niin saatiin aika hyvin prötäille aina vähän väliin. Ja sitten kun saatiin kunnolla paikalleen, niin sit joku taas pääsi siirtymään ja ei ollut ehkä ihan mitenkään semmonen lopullinen ratkaisu ja tietysti pakko saada kaikki purkkiin, niin aina kokeiluun ja sitten vähän prötäilyä ja taas säädettiin ja kokeiluun ja lisää sotikkaa ja sitten vähän tarkkailen logeja ja tietokoneet, että mitä se sanoo ja mitä se tykkää.
Siinä oli aikamoista säätämistä, että varmaan koko videon tekemisessä meni semmonen parisen tuntia. Kaikesta huolimatta hauskaa oli ja vehkeet rokkas niinku piti. Niin kuvasta näkyy. Vehkeet rokkas niinku piti. Ahtoputki kokonaan Laippa. saumoispäivinen. Oho. No. Mä olin fiksuna miehenä tehnyt kaikki ahtoputket suhteellisen jäykällä sovitteella sillä tavalla, että siellä ei montaa silikoniletkua ollut. Ehkä onni myös onnettomuudessa, että 2 tunnin kuvauksen jälkeen niin ahtoputkit päätti sitten revetä kokonaan paskaksi. Itse asiassa nyt jälkikäteen on vasta huomannut videolta, kun katsottu Inkaari, että toi moottori, vaikka siellä on jäykät moottorityynyt ja näin päin, niin tommonen 4-moottori ravistaa kyllä kaiken rikki, jos se sitä tuo paremmin. Ei muuta kuin autotraderille ja tuumasta toimeen tukia tekemään. Mä yritän ropaamaan. Noniin, otetaan nyt joku tämmönen... Joo. Aika hyvä aikaa meni ahtoputki paskaksi ihan lopussa. Eikö se voi syödä sitä siellä hytissä? Kuva näyttää sitä hytissä. Joo, mutta hyvä fiilis, vaikka vehkeet ei enää toimi. Nyt on tämmönen perinteikäs sisäajo suoritettu, eli ensimmäinen ahtoputki räätetty kappaleiksi. Tästä on hyvä jatkaa kesää ja ei muuta kuin tuplasti vaan hauskuutta kaikille. Kiitos. Oikein hyvä. Mitä sanoit? Vähänkö siistiä? Mä menen alkaa itkeä oikeesti vähänkö. Onko se koko päivä? Noin mä olla vaikka koko päivän. Sen jälkeen mä ilmoin, että kuvasin, että pyörittelin ja katsoin se, että näyttää keskiluokkaan, kun sen kesken kuvaa. Ja nyt vähän pyörittelin, vittu kun se toimii. Sitten eka kuva, pitää ottaa purnanin. Mitä voi vittu, tähtää nyt jo. Sitten mietittiin pitkään, että me yritetään vaikka mahdollista kuormaa kakkoselle. No, sitten rikkireattori auki uudestaan kiinni. Sitten rupes toimii. Sitten toimii jonkun aikaa, sitten taas sama homma. Uudestaan auki, kiristetään uudestaan, sitten toimii taas pitkään.
Sitten vielä kolmannen kerran. Ja sitten mä vedin semmosen vähän pidemmän semmosen pyörityksen tossa ihan lopussa. Sitten siitä auki niinku ulos silleen, siitä raasin vasta kakkosen. Tulla. Se on se Dion.